Tervetuloa tutustumaan Kirjalan kahvipahtimon toimintaan ja mennään aluksi Heimarin paahtimolle katsomaan, miten kahvi paahtuu. Kahvin paahtamisen aloitimme vuonna 2018 Mikkelin Kirjalassa ja pari vuotta tämän jälkeen avasimme oman kahvilan. Nykyisin kahvin paahtaminen tapahtuu Saimaan rannalla, upeissa maisemissa Heimarin kylässä, pienen matkan päässä Mikkelistä. Paahtajan mestarina toimii perheyrityksen isä Olli Siitari. Kahvipavut tulevat meille paahtimolle etupäässä Afrikasta sekä Etelä- ja Väli-Amerikasta ja ovat peräisin pieniltä tiloilta ja tuottajayhteisöiltä. Näin tiedämme kahvin alkuperän ja että se on korkealaatuista. Mukava pieni kahvilamme sijaitsee Mikkelin keskustan kupeessa, viihtyisessä nuijamiesten kaupungin osassa Koivupulevardin varrella. Kahvilatoimintaamme pyörittää perheemme tytär Anna Siitari, joka valittiin keväällä 2022 vuoden nuoreksi kahvivaikuttajaksi. Kehitämme jatkuvasti toimintaamme etsimällä ja maistelemalla uusia ja erimakuisia kahveja. Kahvilassamme voi maistella erilaisia kahvijuomia ja leipurimme valmistamia makeita ja suolaisia herkkuja. Lisäksi järjestämme myös erilaisia tilaisuuksia ja tapahtumia kahvilassamme, mikä on piristänyt koko kaupungin osan hiljaiseloa ja tuonut alueelle elämää.